pystyy niin kuin puhumaan enimmäkseen. Hey, I gotta talk to you. Before we got here, my brother was nabbed by some of those cultists. Couldn't stop him, couldn't find him. Now we can't go out there and get him. Anne has been messing with the radio since we got here. I heard him talking. They dug in at an old house near the church. You know, the one by Wheeler Sporting Goods. Could you find my brother for me? Me and Anna would be grateful. Little guy needs an uncle, right? You get it? Tää on ihan siis normaali tapa pelialalla, että iteratiivisuus. Mä pölin tän kaverin kaljet tästä ennen kuin mä menen sitä auttamaan. Oho! Joe's missing brother. Tällä on muuten aika monen kokkaus ollut täällä menossa. Joo, mutta siinä just kakkososissa on se, että pelien täytyy tosi hyvin nykyään menestyä, että niihin ruvetaan tekemään jatko-osaa. On niitä hyviä ja huonoja tosiaan niinku esimerkkejä, mutta kuitenkin. Et pahimmillaan se on, että jos ei peli menesty, tai siis sulle annetaan tosi vähän aikaa tehdä peli. Ja sitten niinku jos ei se menesty, niin se on. Escape the house. Se olikin ansa. It's a trap. Tää se olikin oma. Sorry robotti. Enjoy your dirt nap, Hincho. Hei Joe, haluatko hyvät vai huonot uutiset ensin? Hyvä uutinen, sun ei tarvi joululahjaa ostaa aina. Okei, aika tyynesti otti. Muutamat kommentit päähenkilöllä on ihan hauskoja, mutta sitten taas näillä sivuhenkilöillä ei ole hirveästi ääninäyttelyä, että se on kuulemma tosi kallista. You'd figure people would try to help each other in a shitstorm like this. And some are, like Anna and Reverend Eva. Reminds me of when hurricanes would hit back home. Neighborhoods pulling together, lifting each other up. Kyllähän tästä tulee vähän semmonen fiilis. But we also had assholes like these cultists back where I grew up. Olisi tehty halvemmalla. Taking everything from people who've already lost too much. On the radio they've been saying they're gonna help. They're telling people to get to the shipyard. But people who go there never get seen again. It's a trap. A deadly one. We're not gonna let them hurt anyone else. Right, Bribon? Did catch records. Posi tästä oikeesti sen 10 minuuttia posi vaan sulki samaa. No, tuut varmaan kohta hommaamaan. Joo, voi kuvitella tosiaan. Mobilize B. Joo, mä otin tän
beaconin, koska siis mä se hiilaa. Pääsikö mä tästä rakennuksesta muuten läpi? Yes. Näkää kun lyö hiiren tohon näppäimistöön. Aina välillä tulee ottaa tosi rähmäkäpälä kyllä näistä peliä. Itse asiassa yhdessä nettipelissä mä olin killan johtaja ampunut vahingossa selkään, kun mentiin jonossa. Far historical markeri. Täällä onkin vaan pamppiksia. Okei, eli ne on quick travel paikkoja kanssa. Hyvä. Kätevä nainen. Dead catch. Referenssit on niin hienovaraisia tässä pelissä. Man, that radio station has definitely seen better days. Okei. Okay. Onneksi ne rupes lagaamaan, koska ulkoinen kovalevy päätti justi uudelleen yhdistää itsensä. Ja ne heittelee. Slow. Nää tyypit ottaa tosi hitaasti nyt. Mitähän toi on oikeesti? On sale. Tää on kirpputori. Do not let them buy run into the record shop. Ei rikkää. Maailman lopun tullessa kyllä musiikki saattaisi olla ihan jees, esimerkiksi levysoittimet. Flarekan. Toi on varmaan muuten vampyyrejä vastaan taas kerran semmonen, mitä kannattaisi käyttää. Haulikko, se on punapiste. Tai joku holotähtäin siis käytännössä. Vessa oli lukittu. Is there someone that should... Boom. Todos muertos. Ei ollut niinku hirveesti tavaraa lukitussa tilassa, että... Siinä mielessä ehkä vähän niinku pettymyys. Mä en ennenkään tiedä, mitä nää siniset jutut on. Shipyard office key. Noni. Cultists are now off the air. A la orden, Redfall. You can't take away what I've achieved. Do you think you can kill me? This is my life's work. A
At least we know who he is now. Or who he was. Aseita muuten välillä muuttaa, niin osiksi. Tää näkyy Desert Eagleltä näyttää. Semmonen edes suljetaan. Se varmaan selviää seuraavaksi. Mekin täytyis varmaan varustautua ja mennä sinne toisella kertaa. Kuvittelisin. Jännän näköinen vampireneesto. Tää voi päättyä ainoastaan hyvin. Okei. Hartti pitäisi tuhota. Konyo. What kind of revolu we just get ourselves into, Bribon? To go, but down and in. Missed victims. What a horrible way to die. At least there might be something we can use. Lord Blood Ember. Meidän kiivetä tosta. Ammo. Okei, se ei tullut täyteen, kun kävin kotona. Pystyykö tässä välttämään taistelua vai onko tää pelkkä putki? Ja näyttää ainakin toistaiseksi aika putkelta.
sähköhoitoa. They're sleeping or charging up or something. This place is like a vampire spa. Vampyyrikylpy. Täytyy muistaa toi. Se on varashälyyti. Vampyyrit toimivat varashälyyttiminä. Hello, man is watching. Leffa. One life for safety. Join us before we come for you. Okei. Sydän on... Tää niinku tuntuu vähän kontrollilta. Jos täällä on joku kirottu, niin... Kirottu projektori esimerkiksi. Joo. Se on projektori arevasi. Näytöt taitaa seuraavaksi päättyä. Tästä ei pääse. Siinä on sydän. Se on ihan oikeasti sydän. That's got to be the heart. Wonder what's at the other end of those connections. Victimi, joo. Just... This is keeping the heart... That looks unbreakable. For now, anyway. Doing this, but it's the only way. Vampyyri pensaatio. Think we can kill it now. The heart was hiding something. Okei, eli kun mä otan ton, niin tää lähtee kollapsoituun. Vampire Bar Live. Joo, sitten mennään. Vielä tämmönen pikajuoksu näköjään vampyyriä vastaan. Aa, kaikki vampyyritkin kuoli. No, se on ihan hyvä, ei tarvi niitä väistellä. Jopa minuuttiaikaa.
Voi ei. Saa kyllä aika nopeesti. Okei, mä selvisin. Okei. Se on ilmeisesti ihan hyvä juttu. Kuvittelisin. Sopivasti. Jät mukaan. Myrkyllisiä noisen vampyyrin jäämistöt. Toi on vaan katsellut tyhmänä tuo. Montakohan pellettiä tää ampuu? Nyt jökkäs hetken aikaa. Tää onkin vähän isompi tää telakka. Okei, ehkä mä tarvin sittenkin tota snipua. Vaan siihen suuntaan, mihin nenä osoittaa. Okei, täällä nyt on vähän kebappia pistetty. Aina on sentään pistänyt vampyyrin hengiltä.
hyvää. Nyt se näyttää hostaket. Okei, ne on tuolla sisällä jossain. Metriä tuohon suuntaan. Ne on viereisessä tota noin niinku varastossa. Niin kyllä. Tässä on kaksi varastoa ja ne on tässä vasemman puolessa. Ja mun täytyy vaan kiertää tätä, kunnes mä löydän sisäänpääsyn. Näköjään noin kuulee ton juoksuaskelen. No, saa punaista mömmöä, mitä ne heittelee kans. Bring us into the trance. Show us where you are. All right. Run for the time to get his attention for real. Do it! Kill them all! Please, don't do this! They're gonna kill me. Ketä on? Iltaa, miellyttävän näköinen peli. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Sori, en huomannut, tuossa äsken oli vähän liian kiinnittynyt tähän peliin, mutta joo, miellyttävän näköinen peli. Mut niin kun pelattavuus on vähän ehkä tälleen shallow. Eli tota noin niinku vähän. Ei mitään kovin ihmeellistä. Niin, Grave Situation Reward. I have something that might interest you. My father kept a shotgun. Ja tässä on nää välianimaatiot näin toteutettu. The way that they are. I put it in the trunk of my car. But I couldn't use it. I'm not a violent man. If you find it, you can have it. Eli tää on semmonen tyyli, että mitä me oltais esimerkiksi tuolla Games Academyssä käytetty opiskelijana. Että kun jos ei oo aikaa animoida. No, mocapista ei ollut puhetta tietenkin. Mocap on äärimmäisen kallista. Ja ilmeisesti nykyään studiot ei oikein enää käsin tee näitä animaatioita. Oikeilla varusteilla tää on kohtuullisen helppoa. No terve Jari. Sun viestin sentään huomasi. Mä metsästän tässä vampyyreitä, mitä sä teet. Tästä paikasta tulee etäisesti mieleen varkaus. Mä en tiedä minkä takia.
Safe house on täällä, täällä näin. Windows 10 asennustalkoot. Niitä aina välillä kannattaa olla. Läppäri tuli hoidettua. Tähän on ohje, että 2 vuoden välein pitäisi periaatteessa niin kuin oma kone lakasta. Ja mä kattelen tässä näin, että mulla varmaan... Mulla on... Parasta ennen päivämäärä sillä, että... Saattaisi olla ihan hyvä kyllä. Pikkuhiljaa taas... Pyyhkästä kone sileeksi ja... Okei, eli tossa on toi generaattori. Safe house on tässä näin. Ja täältä tulee joku vihollisaalto, kun sen käydistää. Koska miksi ei? Mä ammuin sen huonoa paikkaa. Ei ollut hyvä. Nyt niitä on 3. Saman tien asentaa Windows 11 jompaan kumpaan. Jos sulla on siinä niinku tosiaan niinku mahdollisuus asentaa, niin siitä vaan. Mun mielestä se alkaa nykyään se Windows 11 olla aika hyvä. Tää mitä kielen kävi. Se on tossa. No toivottavasti sulla on hyvä saksan kielen taito. Purppura merkitty haulikko. High end.